Siinäpäs on simppelit perjantain iltapalaleivät. Ruispalan puolikkaita, kylmäsavujuustoa ja kylmäsavulohta. Ei ole kovin monimutkaiset valmistaa. Mutta kokemuksesta voin sanoa, että on muuten aivan helkutin. Namskuttia. Totta kai hän tuossa kylmäsavulohen ja kylmäsavujuuston valmistuksessa on sitten oma hommansa, mutta kyllä on sen väärtiä. Kannattaa pikkusen aikaa ja vaivaa käyttää. Kyllä. Hyvähän se on pikkusen jotain suolaista ja herkkua hyvää syödäkin ennen kuin aloittaa maksauttelun. No, ei tässä nyt kauheita maksautteluja, mutta muutamat moksut. Joo, siinä on tosissaan. Mitä olen aikaisemminkin tehnyt, niin Galelta lähtee ainakin thumbs up. Aivan törkeän hyviä, vaikka ei tuon monimutkaisempia olekaan. Jees, näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin peukku ylöspäin, jos maistuisi, ja peukku alaspäin, jos ei maistuisi. Voit myöskin halutessasi tilata Galen kanavan, jos siltä tuntuu. Pakko ei ole, mutta saa tilata. Ja näin päin pois. Erittäin mukavaa perjantai-illan jatkoa kaikille. Moi moi!